Hellurei taas. Kävin äsken hakemassa fitness-tukun paketin. Ja tietenkin siellä oli sitten seuraavana päivänä ilmaiset toimitukset. Tilasin testiin Dietformin suklaan ja bananinmakuisen jauheen. Mä tässä on... Paljon tässä on? 560 grammaa. Eli kuulostaa paljon paremmalta kuin esimerkiksi kilon pussi tai 4 kilon pussi. Ja tää on muun muassa ne... mitäs ne oli? 580. Saa nähdä miltä maistuu. Sitten tarjouksessa oli Good Lifein patukat. Tilasin siis vain yhtä makua. Delicious High Protein Bar. Kalan Caramel Choco. Tai koko. Eli tämmönen. Näitä on 15 kertaa 50 grammaa. Sitten tuon jauheen mukana saa valita ilmaiseksi tuon mitan. Tässä on 0,5 desiä, eli 50 milliä. Jee. Sitten ostin testiin kuivattuja mansikoita. Ja sitten vielä sieltä, onkohan nämä nyt makeiset osiosta. Niin kaksi fanbaaria. Eri protein candy juice. Tänne on tropical berry. Ja toinen sitten caramel and chocolate. Näistä oli hyviä arvosteluja siellä. Ne muutenkin kuulosti kuvaus herkulliselta. Joten semmoiset tällä kertaa. Fitness-tukulla tosin on ainoa miinuspuoli, että vain posti on se, mihin hyö toimittaa. Eli ei ole pakettia, tomaatteja tai tämmöisiä, mutta kyllä sanotaan, että postista käy kun ei ole kuin jotain 10 minuuttia kävelen sinne, mutta olisi ihan kiva, jos tuon smarttiin saisi semmoiset ostokset fitness-tukulta.